Välillä musta tuntuu, että Suomessa on helpompi huoltaa auto kuin ihminen. Auto voi oikeastaan huoltaa missä ja milloin vaan, mutta ihmistä ei. Jos mulla on joku terveyteen liittyvä pulma, niin mitä vaihtoehtoja on? Jos on työterveyshuollon piirissä, niin sinne. Yliopisto-opiskelija tietää myös mihin mennä. Suuri osa joutuu kuitenkin miettimään, mennäkö julkiselle puolelle vai yksityiselle puolelle ja mihin menee ja mitä maksaa. Vai pitäisikö sittenkin googlata? Mutta katsotaan tulevaisuuteen. Tulevaisuudessa terveydenhuollon pitäisi tuoda entistä joustavammin ratkaisuja ihmisille. Tiedon merkitys, teknologian merkitys, asennemuutoksen merkitys. Siinä on kolme tulevaisuuden juttua. Aloitetaan tiedosta. Luotettavaa terveystietoa on jo nyt valtavasti olemassa, mutta Suomessa se on hajallaan eri järjestelmissä. Se ei ole yhtenäisesti saatavilla kaikille meitä hoitaville tahoille, saati meille itsellemme. Terveydestä saatavan tiedon määrä tulee kuitenkin paitsi kasvamaan, myös tarkentumaan. Mitä tulee teknologiaan, niin rohkeimmat arviot ovat osoittaneet, että 80% terveyteen liittyvistä ongelmista voitaisiin hoitaa ilman vastaanottokäyntiä, virtuaalisia reittejä pitkin. Joko itsenäisesti tai ammattilaisen avustamana. Se ei tietenkään tarkoita, että kaikki terveydenhoito siirtyisi virtuaalimaailmaan, vaan se on vain yksi vaihtoehtoinen tapa muiden joukossa. No en mä rupea ketään webbikamerassa hoitamaan. Just, ei näin. Tässä tullaan siihen asennemuutokseen. Asennemuutos ei tietenkään koske vain ammattikuntaa, vaan yhtä lailla päättäjiä ja kansalaisia. Meillä on edessä yhteinen tavoite, joka ei ole helppo saavuttaa, nimittäin tasa-arvoinen terveydenhuolto. Muutos on nyt käynnissä. Vaikka valtion kukkaronyörit ovat tiukassa, niin teknologinen kehitys avaa koko ajan uusia mahdollisuuksia. Lääkärille pitäisi päästä tulevaisuudessa verkon kautta, ajasta ja paikasta riippumatta.